Keskustanuorten liittohallitus on järjestänyt kokouksen Liperissä. Ongelma on se, että puheenjohtaja Säkkinen on vielä levolla. Missä on muu ryhmä? Pääsihteeri Sallinen soittaa ja tiedustelee asiaa Hänniseltä. Hänninen. Te olette nyt matkaneet jo 2 tuntia. Missä te olette? Herra pääsihteeri, meillä on hieman tilanne päällä täällä Mäntsälässä. Auto meni jumiin ja me ollaan nyt Facebookissa kysytty tätä apua puoli tuntia sitten. Miksi te ole auttanut meitä? Keskustanuorten somepresence ei ole ollut näin pyhäpäivänä erityisen aktiivinen, koska työntekijämme ovat lomalla. Yrittäkää hankkia paikallista apua. No selvä, minäpä soitan Mäntsälän kunnallisjärjestölle. Tuokaa meille nopeasti vara-auto, meidän on päästävä Liperiin mahdollisimman nopeasti. Apua tulossa. Olen Mäntsälän kunnallisjärjestön puheenjohtaja. Mikä hätänä? Auto sippas, tarvitaan uusi. Hypätkää kyytiin. No niin, eiköhän lähdetä. Liperi kutsuu. Minä olen Elvi. Minä en jaksa lähteä Liperiin asti, kun minä menen huomenna töihin. Minä jään vahtimaan tätä autoa ja odotan, että joku minut täältä pelastaisi. Me menemme sillä aikaa päättämään puolestasi asioita. Ja niin pääsimme aloittamaan kokouksen.